No niin, kolmas battle-pari kutsutaan lavalle. Kättä yhteen, Lurkki! Ja Lurkki tulee haastamaan MC Jalopena! Kättä yhteen, Kannu Kulmaa. Kolmas pari, tervetuloa. Yes, sir. Aina. Jätkä dusaa paskaa, kai sä tajut et sun homitkin on tässä vaiheessa jo sua vastaan. Kuka dikkaa sun musat, sen takia mä sua vastaan pystyis pitää just lujast. Ja oikeesti sä meet mikis rikki, en ois uskonut että tänne tulee esiintymään vittu joku trippihippi. Sulla on reflat takul, vaatteis päätele jätkä teltas asuu. Ei mun mielestä ainakaan kovin hyvät näytä, sen takia meikä pystyy tehdä tässä yhä jäynää. Nyt te lyödään turpaa, tän köyhän lempipuoden aika on talvi kun voi syödä lunta. Vittu et sä oot pelle poika, sen takia meikä jätkää vastaan tulee tässä nyt nää verseet hoitaa. Ja oikeesti se on niin varmaa, niin iso paita Toni Sami vois asua se alla. Joten vittu, jätkä pitää ostaa kuteet, sen takia meikä tässä vaiheessa kyllä droppaa upeast. Sä et oo pressi MC, tuut ensiks tempiin, kun jätkä vittu ei osaa räppää teknisesti. Sun pitää lähteä täältä kotiin äkkiin, sen takia meikä tulee heittää nyt tän tovin räppiin. Ja vittu kellokin käy, mut ei jätkä tässä päätessä kovin helposti käy. Check it out. Ja siksi sun pitää vittu lähteä menee, sen takia meikä tulee hyvät riimit jälleen tekee. Ja vittu, että minuutin kiduti on sulkin nainen, se on vittu robottipölyimuri. Lurkki! Ei, mitä vittu tää ei oikein. Okei. Jee. Mitä vittu tää ei oikein hillusi. Mä haista tänne asti sun pillusi. Sirahtaat sä väärinpäinkin, musta tuntuu siltä, et sä käännyt äkkiä väärinpäin siit. Kun mä tuun heittää suus näin läpäät, sä huomaat, et sä meet jähää. Sen jälkeen ymmärrät, miten mä teen nää R-pää tähän. Ilman kiroilematta, jätkä mustas mata. Mä lupaan, et tos mustas jääs makaat tällä battlen jälkeen. Tommonen jätkä, mitä susta on jäljellä? Musta tuntuu siltä, et mä juon sut täällä kun jäätään. Ja sen jälkeen pistän palaa, kun pajarit. Musta tuntuu siltä, et ei jää saa rikki hakkaa näit kajareit. Musta tuntuu, et sun pitäis olla vaan straight. Hei, no hate, mut musta tuntuu, et äijä vei way kauempaa kuin mä. Tiedät, mitä mä väännän nää sanat. Sen jälkeen huomaat, mitä mä menen sun päähän sit avaat. Ihan eri tavalla kuin tää jätkä. Tiedät, et mä häärään tässä sen jälkeen. Päämäärää on tettimässä. Vittu, mä mässään sut paskaks. Tiedät, et tän jälkeen otat mikist hatkat. Jalopena, kättä yhteen ja toinen rundi. Ja tippuu tässä, koko yleisö kattoo, et mitä vittuu se räppää. Ei jäänyt kyllä yhtään mitään käteen, sen takia meikä pystyy heittää kyllä niitä säkeet. Ja jätkä räppää jostain kannabiksest, sen takia meikä jätkää vastaa kyllä varmaan iskee. Sä meet mikis rikki, sulla on ollut enemmän suus dikki kuin vittu hipilsplippi. Joten oikeesti vittu mitä hommi, jos tais kuningas, niin se valtikka olis bongi. Sekin vittu pystyy kyllä huomaa kaikki, sen takia puota maikki ja vittu luova kaikki. Eli sopa luova. Ja meikään vastaa joka pelle aina lavol on kyllä kuollut taas. Eikä tossa jätkäs oo mitään vitun nuoruutta. Siinä vaiheessa meikään vastaa paras ois vaan luovuttaa. Et sä tuu vaan ikin pärjää, sen takia meikä tulee kyllä nytten mikis blästää. Kyllä pisti jätkät vittu paskaks ja pino. Jätkä ei pystyis edes vittu haastamaan rivoa. Ja se ei edes vittu pysty tänään puhuu. Sen takia meikä tulee heittää kyllä sulle nytten tässä jutut. Oikeesti ja mitä vielä kertoo. Tää battle meikä osaa, kyllä sä tiedät et se on helppoa. Joten meikä vittu selko saa, eikä mua tuu voittaa yksikään vittu pervokaa. Oikeesti meikä droppaa matskua, naamasta päätellen maksat vuokrankin osamaksulla. Jee, pidä kiinni suus. Tut puhuu jätkää, ketä tienaa 4 tonnia kuus. Joten voit kerätä luus vittuu siitä. Sä tiedät, miten nää riimit tippusii. Siksi tajut, etten tee tätä rahasta. Tulin tommosen paskan kakaran tähän maahan pistää matalaksi. Sen jälkeen tiedät, et aha. Elämyksen saat, kun meikä kajautaa. Nää riimit ulos. Tossa on tommosen väsykän jonne lopputulos. Musta tuntuu, et sua pitäis opettaa Krister vähän kauemman aikaa. Toi jumalauta. Totta jätkää vähän aikaa, et se jotain pystyis tekee. Musta tuntuu, et sun pitäis olla nyt hyspede. Pidä tota lätsääkin väärinpäin, et toisit gangsta. Saisit turpaa heti tossa Espoon nurkal tai kulmal. Musta tuntuu, et se juttu liikaa huuhaat, kun luulet, et sä oot joku kuuma kama. Sä täriset liikaa, otat sillimmin vaan. Sen jälkeen huomaat, miten kiinni tässä saat. Ja voisit imasta ehkä jotain nokkaaskin.
musta tuntuu siltä, että toi sun teko pyhys ei rokkaa niin hyvin kuin se, et luulisit kerrankin, et uskot itteesi. Musta tuntuu siltä, et susta on kiinni, ettei nää bileet lähe julkee korkeammalle. Musta tuntuu siltä, et sun tyyli pitää sulkea sun suu ja sen jälkeen mennä vähän kauemmaks, et voisin rokkatella vaan. Musta tuntuu, et ihan just kokkaan noin sanal siltä tavalla, et se huomaa mikä jalopenali ja tulistu suus, motherfucker. Kannon kulma, yeah. Kättä yhteen, jalopena ja lurkki! Kysytään tuomariston suuntaan, löytyykö tähän ajatuksia, tarvitaanko lisäselvittelyä. Kiitoksia kilpailijat, vielä kerran kättä yhteen, lurkki ja jalopena!